kaikki, meidän pelata Minecraftia, muista tykkää videosta ja tilaa kanava. Me ollaan ihan super lähellä päästymään 20 tilaajaan. Ja sit tulee ihan hullu spessu. Saat olla tunnin, en mä voi tietää, mutta muista tykkää videosta ja tilaa kanava. No niin, tässä olisi hyvä paikka rakentaa talo. Miksi ei toimi? Nyt se toimii. No. No niin. Oho, tulee jo ilta. On hyvä. Nyt tehdään tästä puuta. Noniin, nyt me on pakko äkkiä rupea rakentaa taloa, kun nyt alkaa tulla yö. Oh my goodness, mitä täällä tapahtuu? No ne! Mä oon kohta rakennettu meidän talo. No niin. Kaksi puuta, en mä tiedä oikein riittäisikö toi mitenkään. Ei varmaan. Kana. Nice. Pikkunen alkuveissi. Dean toi kana yrittää tehdä jotain. No niin. Ne on pakko tehdä kohta mainia, etsin varmaan lampaat, jos mä löydän oikein. Ei se nyt oikein voi tietää. Saatana taas tehdä varmaan 8 puuta, en mä voi tietää varmaan. Aika pieni kämppä tällä hetkellä. Ja nyt mä teen yhden oven. Ja sit meillä on kohta ne! Siihen kesti vähän kauan. Boom. Puu. No niin. Mä rakensin tässä talon pikkuhiljaa ja nyt me on pakko mennä mining-sessionille. Onko tuonisoluola? Minne joo, mun ottais kyllä tehdä ihan ekana sänky.
Ja missä se voi olla? Miten mä voin sanoa, että niinku missä sänky voi olla, kun mä voisin tappaa vain enemmän pari lammasta. Vähän lagi. Niin. Where are you? Missä kaikki ne lampaat on? Tosta biomista voi löytyä hyvin kylä. Great start. No niin, meidän pakko vaan puhuta semmoista koko asia, mitä vitsi meidän pakko tehdä tässä koko ajan. No niin. En mä oikein voi tietää, riittääkö ton verran asia. Mitä nyt? No niin. Kuinka paljon meillä mennä inviin? 8 tulee riittää ihan mainiosti. Pakko mennä toi tonne. Enkä toi ääni oli? Halleluja, lammas. Ei, älä mene karkuun. Goddammit. Come on, anna se XP. No niin. Voitaanpa juoksemaan. Missä meidän talous on tuolla? Siisti iso kallio. Matkakauppias, tapetaanpa se. Goddammit. Kuinka haastavaa tää on? Saaks mä ne kaikki satulot? Ei satuloit vaan noita riaskoja. Ja nyt rakennetaan nehän on rakennettu. Tää nyt. No niin. Yö. Are you kidding me right now? Hakkaan ton myöhemmin, tykkää, että se jää tuohon tolleen. Mä otan sitten äkkiä sängyn. Saatu. Ja eka nukkuminen. Ei kun mainaama. Hiiltä, täydellistä. Ihan määrä hiiltä.
Muuten asioita, kun me mennään maailmaan, meidän pitäisi varmaan mennä laittaa kämpälle toretseja. Elikkä suihtuja. No ne. Ja sitten mainaan toisessa episodissa. Ja se olisi muista. Moikka. Muista tykkää videosta ja tilaa. Ja moikka!